85 vuotta sitten kesäkuussa 1941 oltiin aivan jatkosodan kynnyksellä. Saksa käynnistäisi pian operaatio Barbarossan ja hyökkäisi Neuvostoliittoon, ja siinä samassa myöskin Suomesta tuli hyvin nopeasti sodan osapuoli. Tämä video kuuluu jatkosodasta 85 vuotta videosarjaan, jota julkaisen tällä kanavalla. Ja näin kun sodan alun vuosipäivä lähestyy, niin on syytä hiukan taustoitella tätä jatkosotaa. Tässä videossa käsittelen kahta kysymystä, ennen kaikkea toki niitä sivuten hiukan laveamminkin eri aiheita. Eli kysymystä siitä, että mikä vei Suomen tähän jatkosodaksi kutsuttuun sotaan, ja toisaalta pyrin vastaamaan sitten kysymyksen siitä, että olisiko tämän sodan voinut välttää vai oliko sota joka tapauksessa tulossa. Jatkosota käynnistyi Suomen ja Neuvostoliiton välillä 25. kesäkuuta 1941 ja sitä käytiin aina syyskuun 19. päivään 1944 saakka. Miksi Suomi liittyi tuohon sotaan? Miksi Suomi taisteli Natsi-Saksan rinnalla Neuvostoliittoa vastaan? Oliko Suomi vain kuin ajopuu, joka ajautui sotaan vastentahtoisesti ja sitä voimatta valita, vai oliko jatkosota tulosta Suomen poliittisen johdon päätöksistä ja tieten tahtoen? Lisäksi pyrin vastaamaan kysymykseen siitä, että olisiko Suomi voinut välttää jatkosodan. Mutta ennen kuin tartumme näihin pääteemoihin, niin taustoitetaanpas hiukan tilannetta. Seikat, joiden takia Suomi ryhtyi jatkosotaan, olivat ennen kaikkea kytköksiä siihen, kuinka toinen maailmansota kehittyi Euroopan alueella. Suomen kannalta olennainen taustakonteksti oli välirauhan ajanjakso. Talvisota päättyi Moskovan rauhaan 13. maaliskuuta 1940 ja tätä ajanjaksoa on sittemmin ryhdytty kutsumaan välirauhaksi. Tilanne oli tuolloin hyvin epävarma niin maailmalla kuin Euroopassa sekä erityisesti Itämeren piiriin kuuluvalla alueella. Suomi oli jäämässä hyvin pahoin yksin tuossa vaiheessa ja tunnustelut lännen suunnalla eivät johtaneet mihinkään puolustusliittoon muiden Pohjoismaiden kanssa. Kun Saksa keväällä 1940 käynnisti hyökkäyksen Tanskaa ja Norjaa vastaan nopeasti miehittäen nämä, Suomi jäi aika lailla sumppuun Itämeren perukkaan. Tämä tilanne oli Suomelle hyvin vaikea. Toinen jatkosotaan ryhtymisen kannalta olennainen tekijä kontekstissa oli Saksan tuleva hyökkäys Neuvostoliittoon, operaatio Barbarossa. Saksa sai sodittua rintamatilanteen lännessä itselleen kutakuinkin tyydyttävään asemaan, joskin taistelu Britanniasta epäonnistui ja Saksa joutui hyväksymään sen, että Brittein saaria ei voitaisi ainakaan tässä vaiheessa valloittaa. Saksan huomio kääntyi kuitenkin itään, jossa Neuvostoliitto oli varustautumassa nopeasti ja saksalaiset ymmärsivät, että hyökkäys nyt olisi tehtävä mahdollisimman nopeasti, sillä voimasuhteet eivät olisi pitkällä aikavälillä muuttumassa Saksan kannalta enää edullisempaan suuntaan. Suomen näkökulmasta tämä tarkoitti sitä, että sota oli joka tapauksessa tulossa. Saksa hyökkäisi itään riippumatta siitä, mitä Suomi tekisi, joten käytännössä Suomella oli valittavana kahden vaihtoehdon välillä. Joko Suomi liittoutuisi lännessä menestyksellä sotineen Saksan kanssa ja hyökkäisi yhdessä tämän rinnalla itään, tai Suomi ei ryhtyisi Saksan tukijaksi, jolloin tosiasiallisesti edessä olisi se, että Suomi jäisi suurvaltasodan jalkoihin, sillä Suomen alueen kautta Neuvostoliittoon hyökkääminen oli joka tapauksessa Saksan sotasuunnitelmissa välttämätöntä. Suomi siis joutui valitsemaan sen välillä, että jääkö se yksin suurvaltasodan jalkoihin vai liittoutuuko se hyvin vahvana näyttäytyvän Natsi-Saksan kanssa. Suomen poliittiselle johdolle valinta oli ilmeinen. Mannerheimin ensimmäinen päiväkäsky jatkosodan alkaessa avaa hyvin niitä syitä, jotka Suomessa haluttiin julkisesti sanoa jatkosotaan ryhtymisestä. Ensinnäkin tässä. Kunniakas talvisotamme päättyi katkeraan rauhaan.
Talvisodan rauha nähtiin epäoikeudenmukaisena, joten jatkosodassa oli siis tämän yökulman kannalta kyse menneiden virheiden oikaisusta. Toisaalta korostetaan sitä, kuinka Neuvostoliitto uhkaili maata tämän talvisodan päättäneen rauhankin aikana, jolloin kyse oli siitä, että Suomella olisi nyt mahdollisuus poistaa vihollinen, joka oli uhkaamassa Suomea. Tässä sanotaan, että on osoittanut, että vihollinen ei ollut alun perin tarkoittanutkaan rauhaa pysyväksi. Tehty rauha oli vain välirauha, joka nyt on päättynyt. Haluttiin siis korostaa sitä, että vaikka Suomi nyt hyökkääkin kohti itään, niin kyseessä oli sellainen ratkaisu, joka tehtiin osaltaan sen pakottamana, että sota oli joka tapauksessa tulossa. Toisaalta korostetaan sitten hyvin nationalistisen retoriikalle tyypillisesti kotiemme, uskontomme ja isänmaan hävittämisen estämisestä ja kansamme orjuuttamisen välttämisestä. Ja näin. Tämä Mannerheimin päiväkäsky alleviivaa niitä seikkoja, joita haluttiin sanoa siitä, että millaisista syistä tätä sotaa käytiin. Ja myöskin korostanut sitä, että Neuvostoliittohan teknisesti ottaen nämä sotatoimet aloitti pommittamalla Suomea. Jatkosota haluttiin esittää sotana, joka olisi välttämätöntä käydä rauhan turvaamiseksi ja uhkaavan vihollisen torjumiseksi. Summa summarum. Edellisestä voidaan yhteen vetää ja hiukan täydentäen todeta, että jatkosotaan Suomi ryhtyi sellaisista syistä, jotka osa olivat tällaisia ideologisia, osa käytännöllisiä ja osa sellaisia syitä, joilla haluttiin selitellä tehtyjä ratkaisuja. Tosiaan taustalla oli halu korjata talvisodan menetykset, korjata tilanne, joka ei ollut Suomen kannalta tyydyttävä. Toisaalta sitten tämä hyökkäys itään yhdessä Natsi-Saksan kanssa ruokki suomalaisia nationalisteja ja tuolloin vahvistuva ajatus Suur-Suomesta, siis huomattavasti nykyrajoja laajemmasta itään ulottuvasta alueesta, joka yhdistäisi suomalais-ukrilaisten tai ainakin Itämeren suomalaisten kansojen asuinalueet yhtenäiseksi Suur-Suomeksi. Liitto Natsi-Saksan kanssa palveli tällaisia äärinationalistisia näkemyksiä. Toisaalta Venäjä, Neuvostoliitto, mikäkin maa nimeltään aikanaan oli, niin oli tällainen vihollinen, joka nähtiin ikiaikaisena, mutta nyt Natsi-Saksan rinnalla olisikin mahdollista päästä tällaisesta uhasta eroon. Nähtiin, että tämä mahdollisuus olisi sellainen, että nyt voitaisiin jopa pysyvästi lyödä Venäjä, mikä taas olisi Suomen turvallisuuden kannalta pitkällä aikavälillä erinomainen asia. Toisaalta Suomi ajautui ja tieten tahtoen solmi myöskin tosiasiallisen liiton Saksan kanssa, syvensi yhteistyötä Saksan kanssa jo ennen jatkosodan alkua sekä päästi saksalaiset joukot maahan. Suomi ei koskaan laatinut mitään liittosopimusta Natsi-Saksan kanssa, mutta tosiasiallisesti oli osa Natsi-Saksan vaikutuspiiriä. Ja siinä vaiheessa, kun operaatio Barbarossa 1941 kesällä käynnistyi, niin on huomionarvoisaa, että saksalaisjoukothan hyökkäsivät Neuvostoliittoa vastaan myös Suomesta. Suomi oli tehnyt sopimuksia, kauttakulkusopimuksia Saksan kanssa, joka salli joukkojen siirtymisen Suomen kautta esimerkiksi Norjaan ja koko joukon muita järjestelyitä, joista voidaan sanoa, että tosiasiallisesti Suomi askel askeleelta liittoutui Saksan kanssa. Tässä liitossa tosiasiallisessa, mutta ei virallisessa, oli itsestään selvää, että Suomi olisi tukemassa Saksan sotaponnistuksia. Ja tosiaan, kuten tuossa aikaisemmin tuli todettua, niin Suomen näkökulmasta tilanne oli sellainen, että liitto Saksan kanssa ja sota Neuvostoliittoa vastaan vai suurvaltasodan jalkoihin jääminen, nämä olivat ne tosiasialliset vaihtoehdot. Suomen poliittisen johdon, joka oli hyvin saksalaismielistä kannalta, eihän tässä ollut mitään valittavaakaan oikeastaan. Oli ilmeistä, että Saksan tuella pystyttiin ryhtymään sotaponnistukseen, joka kenties ratkaisisi tietyltä osin Suomen turvallisuusongelmat myös tulevaisuudessa. Suomi varustautuikin välirauhan aikana, ja siinä varustautumisessa saksalaisella aseteollisuudella oli merkittävä rooli. Suomi lähtikin jatkosotaan asevoimin, jotka olivat huomattavasti paremmassa kunnossa, paremmin varustellut ja koulutetut kuin talvisodan alla. Siis se ei ollut mikään äkkinäinen ajautuminen sotaan, vaan Suomi valmistautui tähän uuteen kamppailuun
aloittaa vaan tosiasiallisesti valmistelut, vaikkakaan alkuun ei Saksan kanssa yhteistyössä, niin jo talvisodan jälkeisenä aikana. Talvisodan jälkeenhän Suomi hetken aikaa tunnusteli suhteiden parantamista niin Neuvostoliittoon, Britannian, Saksan ohella myöskin Pohjoismaihin, mutta mitään pohjoismaista puolustusliittoa ei kuitenkaan pystytty tekemään ja keväällä 1940 tosiaan tämä Saksan hyökkäys Tanskaan ja Norjaan muutti siltä osin dynamiikkaa niin, ettei tällaisessa puolustusliitossa enää olisi ollut mitään mieltäkään. Suomi jäi siis silloin tämän Saksan hyökkäyksen myötä niin Itämeren perukkaan sumppuun. Toisaalta teknisesti ottaen voidaan sanoa, että ei se Suomi jatkosotaa aloittanut, vaikka Suomesta kylläkin Neuvostoliittoon hyökättiin, koska Neuvostoliitto aloitti pommitukset ensimmäisenä. Neuvostoliiton ilmavoimat iskivät suomalaisia siviilikohteita vastaan, pommittaen useita kaupunkeja, ja tämä antoi Suomelle ikään kuin tällaisen muodollisen tekosyyn. Suomi ei aloittanut jatkosotaa, vaan oikeastaan kyse oli vastahyökkäyksestä, mutta tässä me tartutaan oikeastaan tällaiseen tekniseen yksityiskohtaan, koska tosiasiallisesti Suomen sotilasvoimat olivat tuossa vaiheessa hyökkäysvalmiudessa ryhmitettynä rajan tuntumaan. Neuvostoliitto myös tiesi tämän tilanteen siinä vaiheessa, kun Saksan hyökkäys oli käynnistynyt, ja Suomesta käsin hyökättiin Neuvostoliittoa vastaan, joten Neuvostoliiton kannalta oli tietysti ilmeistä, että etteivät he nyt Suomeen kohdistuneita sotatoimia aloittaneet, kun Suomen alueelta oltiin jo Neuvostoliittoon hyökätty. Lyhyesti voidaan sitten sanoakin näin, että tietyllä tavalla Suomi oli olosuhteiden pakosta liitossa Saksan kanssa. Valinnat olivat sinänsä hyvin vaikeita, mutta toisaalta ei voida sanoa, että Suomi olisi mitenkään ajautunut sotaan. Se on sellaista jälkikäteen selittelyä, jolla halutaan ehkäpä karistella siitä sellaisia ikävyyksiä pois, mitkä kytkeytyvät Natsi-Saksan kanssa liittoutumiseen, ja halutaan korostaa sitä, kuinka se oli ikään kuin väistämätöntä ja ei valittua, mutta todellisuudessa kun Suomen asevoimat kesällä 1941 hyökkäsivät kohti itään, ne olivat varustautuneet hyvin, ne olivat tosiasiallisessa liitossa Saksan kanssa, osin saksalaisten varustamia, ja tämä oli tulosta Suomen poliittisen johdon tekemistä valinnoista ja siitä, että maa oli syventänyt yhteistyötä Saksan kanssa sotaa edeltävinä kuukausina varsinkin, mutta jo pidemmän. Mutta oliko sota väistämättömyys vai olisiko Suomi voinut välttää sen? Tarkastellaanpa tätä kysymystä ja vaihdetaan hiukan tarkastelutapaa ja käydään näitä asioita läpi 3 näkökulmasta. Kun tarkastellaan tätä kysymystä, että olisiko jatkosodan voinut välttää, niin pitää ensinnäkin havainnoida se, että oikeastaan tällaisen spekulatiivisen kysymyksen näkökulmasta on 3 olennaista kontekstia, joiden piirissä Suomi toimi jatkosodan aikana. Ensinnäkin toinen maailmansota, sen toinen päävoimista oli nimenomaan Saksa, ja Saksan suunnitelmat tavoitteet olivat avainasemassa. Saksaan nähdään Suomi oli vähäpätöinen tekijä, ja Berliinistä katsoen myöskään Suomella ei suurempaa merkitystä pitkään ollut. No, olihan se helppo ollut Molotov-Ribbentrop-sopimuksessa kesällä 1939 noin vain siirtää sitten Neuvostoliiton etupiiriin. Saksan suunnitelmat asettivat sellaisen viitekehyksen, että niiden puitteissa Suomen piti toimia. Toisaalta sitten Moskovan ja tavoitteet ja suunnitelmat osaltansa. Talvisodastahan Suomi nimenomaan selvisi. Vaikka me haluamme usein ajatella, että Suomi oli talvisodassa jonkinmoinen voittaja, niin todellisuudessahan se oli parhaimmillaankin tällainen torjuntavoitto ja selviytyminen, ei mikään sellainen ihme, jossa olisimme taistelleet itsemme ulos toisesta maailmansodasta, vaan jäimme monella tavalla tilanteeseen, joka oli hyvin avoin. Se ei ollut Suomen kannalta monella tavalla tyydyttävä, ja kuten kohta tulemme kuulemaan, niin myöskään Neuvostoliitto ei ollut tähän talvisodan päättäneeseen rauhaan millään tavalla tyytyväinen. Itän naapurin suunnitelmat olivat sitten Suomen näkökulmasta ehdottoman tärkeitä, jos me pohdimme sitä, että mitä olisi voinut tapahtua, niin pitää miettiä sitä, että mitä Neuvostoliitto aikoi suunnitteli ja mitä me ylipäätään sitä tiedämme. Ja kolmantena sitten tämä Suomen tilanne ja asema myöskin kansainvälisessä kontekstissa, ei vain näiden 2 totalitaristisen suurvallan osalta.
Huomioarvoissa on myöskin se, että kun tällaisia pohdintoja esitetään, niin ne ovat väistämättä spekulaatiota. Kun muutamme yhtä asiaa historiassa, niin me emme voi tietää, mitä tapahtumakulkuja siitä todenteolla lähtisi liikkeelle. Ei ole olemassa mitään laboratorio-Suomea, jossa tällaisia voitaisiin testata. Jotkut arvelut voivat olla sellaisia, että voimme pitää niitä todennäköisinä tai jopa lähes varmoina, ja epävarmuus sitten lisääntyy, mitä kauemmaksi ennustellaan, mitä enemmän lisätään sitten muuttuvia osasia, ja tämä esitys, mitä seuraavaksi sitten käy, niin ei toisaalta millään tavalla ole mitenkään tyhjentävä. Asiat eivät varmastikaan ole myöskään minkäänlaatuisessa tärkeysjärjestyksessä, ja todennäköisesti sieltä on jäänytkin sellaisia seikkoja pois, joita joku voisi pitää hyvinkin olennaisena. Mutta lähdetäänpä nyt näistä 3 näkökulmasta katsoen sitten purkamaan tätä kysymystä, että olisiko Suomi voinut välttää jatkosodan. Vilkaistaanpa ensimmäiseksi tuonne Berliinin suuntaan ja Saksan suunnitelmiin siltä osin, kun ne vaikuttivat siihen, että voisiko Suomi pysyä tällaisesta sodasta oikein ulkona. Saksan näkökulmasta katsoen sota Moskovan valtakuntaa vastaan, niin sitä pidettiin väistämättömänä. Nimittäin toisaalta kyse oli tällaista ideologisesta vastakkainasettelusta, jonka myötä nähtiin väistämättömänä, että kansallissosialistinen Saksa ja bolsevistinen Neuvostoliitto tulisivat taistelemaan Euroopan herruudesta. Toisaalta Saksan suunnitelmissa tarvittiin sitä elintilaa Saksan kansakunnalle, ja idästähän sitä haluttiin hankkia, jolloin myös valloitussotana tämä oli väistämättömyys. Toisaalta sitten, vaikka nämä 2 olisi yhtälöstä sitten poistuneet, niin vahva näkemys oli siitä, että tämä idän vihollinen oli sellainen perivihollinen, joka voisi uhata Saksaa, ja tämän uhan pysyvä poistaminen oli Saksan kansakunnan selviytymisen kannalta väistämätöntä. Toisin sanoen, saksalaisesta näkökulmasta katsoen suursota itää vastaan oli joka tapauksessa tulossa, ja Neuvostoliiton naapurina sitten tällainen sota jollain tavalla ainakin vaikuttaisi väistämättä myöskin Suomeen. Konkreettisesti sitten sotavalmistelut käynnistyivät heinäkuussa 1940, eli siinä vaiheessa kun länsirintama Manner-Euroopan osalta oltiin saatu pakettiin, kun Ranska oli kesällä hetkeä aikaisemmin lyöty. Tällöin käynnistyvät valmistelutoimenpiteet, ja varsinainen hyökkäyspäätös sitten operaatio Barbarossasta tehtiin loppuvuonna. Tästä lähtivät sitten pyörät liikkeelle siihen suuntaan, että sotaa ryhdyttiin todenteolla valmistelemaan, mutta itse asiassa jo tuolloin heinäkuussa olivat ensimmäiset hyökkäyssuunnitelmat olleet ainakin luonnosten tasolla valmiita. Talvisodan aikana Suomi oli puolestaan yllättänyt Saksan, siis Saksassahan jaettiin tämä Moskovan käsitys siitä, että Suomen vastarinta kenties voisi sankarillista olla ja jonkun aikaa kestää, mutta Suomen romahdus olisi väistämätöntä. Niinpä Saksan alkuperäisissä arvioissa Suomi ei ollut oikeastaan minkäänlaatuinen sotilaallinen voimatekijä sen enempää kuin vaikkapa Baltian maat, mutta talvisodan myötä Suomi sitten nousi kartalle tekijänä, jolla olisi jonkinmoista sotilaallista merkitystä. Ja kun nämä Saksan suunnitelmat sitten kesällä 40 käynnistyivät, niin niitä alettiin valmistella, niin arvioissa ryhdyttiin sitten pitämään Suomea tällaisena todennäköisenä liittolaisena. Saksan ensimmäiset konkreettiset suunnitelmat Neuvostoliiton lyömiseksi laati Erich Marx, Saksan 18. armeijan yleisesikuntapäällikön komentaja ja kenraali. Marx oli sijoitettuna itäisille alueille, ja hän sitä kautta sitten tunsi osaltansa nämä itäiset olosuhteet. Ja hyökkäys oli yksinkertaisuudessaan seuraavanlainen. Nopea isku kohti Moskovaa, Ukraina ja Baltian maiden irrottaminen itsenäisiksi, mutta Saksasta riippuvaisiksi vasaalivaltioiksi. Näissä arvioissa todettiin, että Neuvostoliiton nämä tärkeimmät alueet olivat ruoka- ja raaka-aineita tuottavat alueet Ukrainassa, siis keskisen ja läntisen Ukrainan viljavat alueet, ja Donbassin alue sitten idässä, sekä sitten aseteollisuuden keskukset Moskovan ja Leningradin alueiden ympärillä. Toisaalta
näiden nopea valloittaminen ja lyöminen, niin ajatuksena oli se, että Neuvostoliitolta vietäisiin kyky selvitä sitten ensi-iskusta, ja tärkeää oli myöskin painaa sitten tämä itäinen rintama niin kauas itään, että Neuvostoliiton ilmavoimat eivät voineet uhata puolestaan Saksan teollisuutta. Samalla siirtämällä sitten rintama-alue tuonne itään voitaisiin sitten saada sellainen tilanne, että toisaalta nämä Neuvostoliiton keskeisimmät tuotantoalueet saataisiin haltuun ja loput olisi sitten Luftwaffen ulottuvissa pommitusten avulla. No, tämä ensimmäinen suunnitelma, niin itse asiassa Hitlerillä oli ollut näkemys siitä, että hyökkäys voitaisiin käynnistää sitten jo syksyllä 40. Muistamme sen, että saksalainen itsevarmuushan oli kasvanut todella suuresti. Voisi sanoa, että vähän samalla tavalla kuin helppo Puolan itäosien valloitus oli kasvattanut itseluottamusta tuolla Moskovan suunnalla, niin tämä Ranska, joka paperilla oli ollut Saksaan nähden yllättävänkin vahva, niin Ranskan kaatuminen viikoissa niin oli luonut ajatuksen siitä, että kyllähän se nyt se Neuvostoliittokin saadaan hetkessä polvilleen, mutta marsalkka Keitel itse asiassa vakuutti Adolf Hitlerin siitä, että pitään tällaista syksyllä 40 käynnistyvää operaatiota ei voitaisi aloittaa, koska ei pystyttäisi talvella toimimaan riittävän hyvin ja nämä miehitetyn Puolan tiet ja rautatieverkostot olivat niin heikossa kunnossa, että ne ei voisi huoltaa tällaisia laajoja itäisiä sotatoimia. Siis talviset olosuhteet plus sitten huollon vaikeudet estäisivät sitten sotatoimien käynnistämisen syksyllä 40. Ja vähän pitkin hampaa itse asiassa Hitler sitten myöntyi siihen, että sotatoimet tultaisiin sitten käynnistämään kevät-kesällä 41. Mutta tosiaan näissä ensimmäisissä suunnitelmissa Suomella ei ollut suurempaa roolia, vaan päähyökkäyssuunta kohdistui kohti Moskovaa, Valko-Venäjän ja Ukrainan kautta sieltä Itä-Preussista, ja tavoitteena oli tosiaan Neuvostoliiton viljavarastojen, tärkeiden raaka-ainetuotantoalueiden ja teollisuusalueiden haltuunotto tai ainakin saaminen pommitusten ulottuville. Pohjoiseen resursseja ei ensimmäisissä suunnitelmissa allokoitu. No, tästä sitten itse asiassa jotkut ovat spekuloineetkin sitä, että olisiko Suomi voinut tässä vaiheessa niin kuin jättäytyä itse asiassa sivuun, mutta todellisuudessa nämä suunnitelmat eivät sitten kuitenkaan edenneet sellaisena eteenpäin, vaan alkoivat jalostua. Elo-syyskuussa jo sitten Suomi otettiin näihin yhtälöihin mukaan, ja tämän myötähän itse asiassa sitten syyskuussa alkoivat myöskin asetoimitukset. Eli loppukesästä Saksassa tehtiin toteamus, että Suomi pitää tähän hyökkäyksen saada mukaan, ja syyskuussa Suomelle alettiin sitten myöskään myydä aseita. Marras-joulukuussa Hitler puolestaan totesi, että pohjoisesta saksalaisten hyökkäys on tehtävä vähintään 2-3 divisioonan voimin ja Suomi osallistuu. Suomessa toki tässä vaiheessa ei ollut mitään päätöstä asiasta, mutta näin Hitler totesi. No, mikä tämän pohjoisen hyökkäyksen idea sitten oli, niin oli se, että hyökkäystä Murmanskin suunnalle, sitä ei vakavasti harkittu, vaan ajatuksena oli tämä junaradan katkaisu ja toisaalta sitten se, että Pohjoinen armeija hyökkäisi sitten Karjalan kannaksen kautta kohti Leningradia ja Laatokan Karjalan alueita. Mikä tämä ideana oli, niin suomalaista sotavoimaa pidettiin verrattain heikkona, vaikka sinänsä arvostettiin suomalaisten taistelutaitoa ja taistelutahtoa ja sitä ei epäilty, mutta ajatus oli se, että se olisi tällainen kustannustehokas tapa sitoa Neuvostoliiton voimia merkittävällä tavalla. Eli ei ajateltu, että tällä pohjoisella hyökkäyksellä välttämättä olisi niin suurta strategista merkitystä, mutta se sitoisi Neuvostoliiton voimia tehokkaasti. Toisaalta sitten tämä Murman radan katkaisu puolestaan, sillä voisi olla vaikutusta tähän, että Neuvostoliiton huoltoyhteyksiä voitaisiin katkaista. Mutta itse asiassa Saksan suunnitelmissa hyvin tärkeää oli se, että tämä Petsamon asema saataisiin turvattua ja sieltä sitten malmikuljetukset Oulun kautta Saksaan. Saksallahan nimittäin ei ollut sotakoneistonsa
kannalta riittäviä määriä malmivarantoja, ja Ruotsista ostetulla malmilla oli todella suuri merkitys, ja Petsamo oli sitten hyvä lisää sitten näihin sodan kannalta kriittisiin resursseihin. Ja tällä oli sitten hyvin tärkeä sitten osa näissä suunnitelmissa. Mutta tosiaan tämä pohjoinen rintama, niin siitä nimenomaan sitten Hitler tekee päätöksiä, että kyllä sieltäkin myöskin tullaan hyökkäämään. Ja sotilaallinen logiikka tosiaan oli siinä se, että niin näin voitaisiin sitoa näitä Neuvostoliiton voimia kustannustehokkaasti, kun suomalaiset saadaan hommaan mukaan, ja sitten turvattua sitten tämä Petsamon metallivarojen saanti. Ja tässä vaiheessa sitten voidaan jo todeta, että kyllähän tämä Suomen näkökulmasta on sillä hyvin haastavaa, että Saksa tosiaan syksyllä alkaa Suomelle niitä aseita myydä, kautta kulkusopimuskin tehdään, siinä palaamme siihen hiukan myöhemmin, mutta että ennen kuin Suomella on mitään päätöstä sotaan liittymisestä, niin Saksa on tehnyt jo päätöksen Suomen puolesta, että kyllä tällainen tehdään. Ja se oli nimenomaan Hitler, joka loppuvuonna 1940 tämän totesi, ja tässä tilanteessa voidaankin sanoa, että mitä jos Suomi olisi sanonut ei, kun kulisseissa jo Hitler on omille sotilailleen sanonut, että kyllä se Suomi tulee. Ja tästähän voimme sitten katsoa tuolta esimerkkejä muualta Euroopan suunnalta, niin kyllähän tämä Saksa osasi sitten näitä valtioita painostaa ja pitää huolen siitä, että poliittinen johto ymmärtää paikkansa. No, jos tuota itänaapuria puolestaan vilkaistaan, niin sieltähän tilanne oli sellainen, että tämä Moskovan rauha, joka päätti talvisodan, niin sehän ei ollut millään tavalla tyydyttävä lopputulokseltaan. Neuvottelupöydässä Suomelle saneltiin sellaiset ehdot, jotka propagandistisessa mielessä täyttivät Neuvostoliiton tavoitteet, mutta eihän sitä oltu siellä päinkään, mitä oltiin lähdetty hakemaan. Ja Saksallehan Neuvostoliitto sitten viesti tästä näin, että he haluavat tämän homman nyt korjata. Tämä Molotov-Ribbentrop-sopimushan heille Suomen osalta antaa vapaat kädet, mutta Saksa signaaloi sitten Berliinistä, että älkääpäs, ja niin ei antanut suostumusta siihen, että Neuvostoliitto olisi esimerkiksi uudellaan aloittanut nämä sotatoimet, vaikka se oli saavuttanutkin sotilaallisessa mielessä edullisen aseman suhteessa Suomeen. Ja aivan 40 vuoden loppua myöten sitten Neuvostoliitto käy diplomaattista vääntöä kulisseissa Saksan kanssa siitä, että miten tämä Suomen kanssa niin kuin oikein menetellään. Ja Neuvostoliittossahan sitten herätti närkästystä sitten tämä, että Saksa alkaa syyskuussa 40 myydä aseita ja solmii sitten tämän kauttakulkusopimuksen Suomen kanssa, että saa Norjaan kuljettaa joukkoja sitten Suomen alueelta, ja tämä sitten Neuvostoliitolle sitten alleviivaa sen, että kyllähän tässä nyt on käynyt sillä tavalla, että Suomi on luiskahtanut aivan jonkun muun etupiiriin. Molotovhan käy sitten ihan vuoden loppua myöten Berliinissä sitten keskustelemassa näistä asioista, mutta me emme itse asiassa tarkalleen ottaen tiedä, että mikä tämä Neuvostoliiton nyt homma oli. Eli oliko Neuvostoliitto nyt todellakin sillä tavalla pihalla tästä kehityskulusta, että vielä aivan vuoden loppua kohden yritti maanitella Saksaa siitä, että no, antakaa meille nyt vapaat kädet Suomen suhteen, vai oltiinko Moskovassa ymmärretty, että tämä on tämä homma, ja itse asiassa nämä Molotovin reissut sitten Berliinissä olivat maskiroukkaa, jolla haluttiin aiheuttaa sellainen mielikuva Berliinissä, että Moskova ei tiedä, että mitä tässä Suomen suhteen oikein tapahtuu. Mutta oli tämä Molotovin Berliinin reissujen syy ja selitys sitten mikä loppujen lopuksi, niin me Neuvostoliiton sotilaallisesta suunnittelusta kyllä tiedämme sen, että edelleenkin tämä Suomi oli tällainen sotilaallinen etupiiri Neuvostoliitosta katsoen puskurialue, ja sotatilanteessa haluttiin sitten varmistaa se, että jos taistelut alkavat, niin niitä mahdollisimman vähän Neuvostoliiton alueella sitten käydään. Ja Neuvostoliiton omissa arvioissa puolestaan sitten se tilanne oli se, että siellähän tiedettiin tämä sama mikä Saksassakin, että Saksa ei halua joutua kahden rintaman sotaan, niin kuin ensimmäisessä maailmansodassa, ja että Saksan laskelmissa
pidettiin suurimpana vaarana nimenomaan sitä, että Saksa joutuu hajauttamaan resurssinsa. No niin kauan kuin siellä lännessä oli vahva Ranska, joka siis paperilla oli sotilaallisesti merkittävä valtio, voisi sanoa, että vähän niin kuin talvisodassa Suomi yllätti sen, että kuinka urheasti ja tehokkaasti taisteli Neuvostoliittoa vastaan ja pysäytti etenemisen, niin tämä Ranskan romahdus touko-kesäkuussa 40, niin tämä oli puolestaan sellainen käänteinen yllätys, että miten se nyt sillä tavalla Ranska kaatui. Ja kun se Saksan mantereisesta sivustasta poistuu sitten tällainen sotilaallisesti merkittävä tekijä, niin Neuvostoliiton sotilastiedusteluarviossa oli, että vuoden sisällä hyökkäys tulee. Neuvostoliitossa arvioitiin sitä, että Saksa ei tule talvella hyökkäämään ilmeisistä syistä johtuen, ja koska tarvitsee hyviä olosuhteita, niin hyökkäyksen riski on suurimmillaan keväällä ja siitä sitten eteenpäin alkukesän, sydänkesän aikana, mutta että hyökkäys on tulossa viimeistään kesällä 1941. Ja Neuvostoliitollahan tämä oli sillä tavalla ikävä tilannekuva, että sotavalmistelut olivat vielä monelta osin kesken. Suomen osalta huomioarvoissa on se, että Neuvostoliittohan oli jo hyvissä ajoin ennen toista maailmansotaa jo varoitellut siitä, että jos lännestä uhkaa Suomen kautta tuleva hyökkäys, niin Neuvostoliitto ei tule pysymään siellä itärajan toisella puolella. Mutta siis Moskovan näkökulmasta nämä tavoitteet Suomen osalta eivät olleet muuttuneet sinänsä miksikään. Saksan hyökkäystä pidettiin varmana ja Suomi nähtiin sitten tämän vanhojen suunnitelmien valossa joko sellaisena kauttakulkumaana, jonka kautta vihollinen hyökkää, jolloin pyrkimyksenä on tuoda taistelut välittömästi sitten sille puolelle, tai pahimmassa tapauksessa, mitä Neuvostoliitossa oltiin jo 30-luvulla pelätty, että Suomi on hyökkäjän kanssa liitossa. Suomi oli siis kahden totalitaristisen diktatuurin puristuksessa, ja asema oli kaikkea muuta kuin hyvä. Sotilaallisessa mielessä Suomi oli ollut tosiaan todella tukalassa asemassa ja vielä tammikuussa 1940 Saksa oli nimenomaan estänyt Suomea saamasta apua ja muistamme myöskin sen, että kun Italiassa oli syntynyt hyvinkin vahvaa liikehdintää sen osalta, että Suomea pitäisi auttaa, haluttiin lähettää niin vapaaehtoisia joukkoja kuin kalustoakin, niin Saksahan oli kulisseissa sitten toppuutellut Mussolinia ja fasisteja, että älkääpäs nyt puuttuko tuohon pohjoiseen sotaan. Tammikuussa 1940 siis Saksa konkreettisesti avusti Neuvostoliittoa estämällä Suomea saamasta apua ja julkisuudessa sitten antoi diplomaattista tukea ja propagandaa ja Saksan lehdistö kirjoitti hyvinkin neuvostomyönteisesti. Itse asiassa Saksahan oli tässä poikkeus, että kun katsotaan, että millä tavalla kansainvälisesti reagoitiin, niin suurin osa maailmasta oli selkeästi Suomen puolella ja siellä missä sitten oli vähän toisenlaista näkökulmaa, niin ymmärrettiin kuitenkin olla hiljaa, mutta Berliini asettui Moskovan tueksi. No olivathan ne Molotov-Ribbentrop-sopimuksessa saksalaiset ja venäläiset Itä-Euroopan jakaneetkin. Toisaalta sitten kun se sota päättyi, niin jo maaliskuun lopulla 1940 sitten alettiin uudelleen lämmitellä näitä taloudellisia suhteita ja kuten jo aiemmin tuli todettua, niin Saksan sotilaallisissa laskelmissa Suomi oli osoittautunut aivan joksikin muuksi kuin mitä he olivat odottaneet. Mutta sotilaallisesti oltiin hankalassa paikassa tosiaan talvisodan päättäneessä rauhassa sitten Karjalan kannaksen vahvoinen linnoituksenne menetettiin ja Hangon aluehan vuokrattiin ja Hankoniemelle tuli iso sotilastukikohta ja siellä oli enimmillään noin 30 000 neuvostosotilasta aivan pääkaupungin kupeessa. Siis jos ajatellaan tätä jatkosodan taustalla olevaa tilannetta, niin Suomi oli menettänyt Karjalan kannaksella tämän linnoitetut alueet ja monelta osin voitaisiin sanoa, että ikään kuin Suomen puolustuksen lukoon ja samalla sitten Puna-armeija oli saanut tuoda kymmeniä tuhansia sotilaita Suomen alueelle. Olimme sotilaallisesti erittäin hankalassa ja haastavassa tilanteessa, kun kesä 40 koitti. Kymmeniä tuhansia sotilaita pääkaupungin kupeella. Parhaat puolustusasemat oltiin jouduttu luovuttamaan, vaikka vihollinen niitä ei ollut kokonaisuudessaan saanut sodan aikana murrettua. Sotilaallisesti siis Suomen asema oli vaikea. Kevät alkukesä toisi myös Suomen kannalta todella merkittäviä muutoksia, nimittäin huhti-toukokuussa Saksa vallotti Norjan.
Ja heinäkuussa sitten Ruotsi teki Saksan kanssa sopimuksen näistä lomakuljetuksista, että lomalla olevat sotilaat saivat sitten Ruotsin kautta kulkea. Ja no, tämähän sitten tosiasiallisesti nopeasti muuttui siihen, että Saksan sotilaallisistakin kuljetuksista merkittävä osa kulki Ruotsin kautta. Ja itse asiassa merkittävä siivu Ruotsin rautatiekalustosta kytkeytyi sitten näihin Norjan joukkojen huoltotoimiin ja muuhun. Ruotsi teki kauttakulkusopimuksen niin Saksan kanssa 2 kuukautta ennen Suomea. Ja mitä tämä tarkoitti, että kun Norjan valloituksen ohella Saksa oli nappassut sitten itsellensä Tanskan ja osti Ruotsista sitten tätä Malmia, oli tehnyt kauttakulkusopimukset siellä, niin eihän näillä länsivalloilla ollut edes mitään mahdollisuutta auttaa Suomea. Jos talvisodan aikana olikin ollut kenties rehellisiä pyrkimyksiä auttaa Suomea, niin millä tavalla sitä apua todellisuudessa olisi lähetetty, jos päätös olisi tehty, niin on oma kysymyksensä. Mutta nyt Saksa hallitsi Tanskaa, Norjaa ja oli sopimuksen sitten kytkenyt omaa huoltokoneistonsa tosiasiallisesti myös Ruotsin, niin miten Suomi tällaisessa tilanteessa voisi johonkin länsivaltoihin luottaa? Siis Neuvostoliitto oli napannut meiltä parhaat puolustusasemat Karjalan kannakselta, Etelä-Suomeen reitti oli auki. Hankoniemen alueella 10 000 sotilaita pääkaupungin kupeessa ja apu, jota länsivallat olivat lupailleet, mutta joka ei koskaan realisoitunut, oli siirtynyt aivan fantasiamaailman piiriin, koska Ranskaa ei enää itsenäisenä länsimielisenä toimijana kesällä 40 ollut, ja Britannia jo kamppaili sitten omasta asemastaan Saksaa vastaan. Länsivallat, joilta oli tullut sympatiaa ja jonkin verran oikeaa tukeakin, niin eivät olleet enää minkäänlainen muuttuja tässä yhtälössä Suomesta katsoen. Ja loppuvuonna tosiaan Hitler teki tämän oman päätöksensä siitä, että kyllä se Suomi sieltä sitten liittyy ja tulee. Tällaisessa tilanteessa sitten Suomen olisi pitänyt varustautua jotenkin paremmin ja uudelleen, kun Neuvostoliiton uhka ei ollut poistunut, mutta todellisuus oli sitten se, että Suomen aseteollisuus oli omasta takaa riittämätöntä. Siltä osin kun sitä oli, niin se oli kohtuullisen tasokasta, mutta monet avainalueet puuttuivat kokonaan, ja siltä osin kun eivät vaikkapa puuttuneet, kuten tykistögranaattien osalta, niin tuotantokapasiteetti oli aivan riittämättömän alhainen. Ulkomailta aseita ei saatu tai niitä saatiin vain hyvin vähän, niin Suomi tarvitsi sitten jostain sitä tukea. Ja näinhän siinä sitten kävi, että Saksan suunnalta niitä aseita sitten ryhdyttiin saamaan, kun Suomi tämän kauttakulkusopimuksen teki, niin Saksa ryhtyi myymään aseita Suomelle. Osaltansa kyse oli tästä sotasaaliskalustosta, mitä saksalaiset olivat saaneet, mutta myöskin jonkin verran Saksaa omaa tuotantoa. Mutta tosiaan siis Suomi löysi itsensä hyvinkin hankalasta asemasta, sotilaallisesti äärimmäisen haavoittuvasta tilanteesta. Länsivallat oli poistettu yhtälöstä Suomen näkökulmasta kokonaan ja Saksa oli ainoa, jolla oli kykyä auttaa ja halua auttaa. Ja tässä tilanteessa sitten Suomi myöskin tipoittain sai tietoa sitten siitä, että mitä niin kuin tuleman pitää. Tämä tällainen vihjailuhan alkoi itse asiassa aivan siinä jo talvisodan loppusuoralla. Siinä vaiheessahan Saksan vielä omat suunnitelmat olivat enemmänkin sellaisia periaatteellistason päätöksiä kuin mitään konkreettisia suunnitelmia, mutta Suomellehan vihjailtiin, että tehkää nyt se rauha helmimaaliskuussa 40, ja siitä sitten Suomi vähitellen sai vihje, että nyt jotakin on käynnissä. Mutta Suomen näkökulmasta tosiaan, että länsivallat, joilta ei sitä konkreettista apua loppujen lopuksi juuri saatu, olivat nyt poistettu pelistä. Suomi tarvitsi tukea ja aseita. Suomi löysi itsensä pussin perältä, kun Ruotsikin teki tämän kauttakulkusopimuksen. Tämähän usein unohtuu näissä, kun puhutaan Saksan kanssa tehdyistä sopimuksista, että Ruotsi teki jo tosiaan heinäkuussa 40 tämän sopimuksen, ja sen jälkeen olisi ollut Suomelle aika hankala sanoa sitten ei. Ja niinpä Suomen näkökulmasta oli aika ilmeistäkin, että kyllä siinä Saksan näihin tarjoiluihin kannattaa suostua. Ja loppuvuonna tosiaan Hitler sitten tämän päätöksen teki, että kyllä se Suomi siitä sotaamme liittyy. Niin, mitä tästä nyt sitten voidaan sanoa? No voidaan todeta se, että
Suomi ei olisi missään vaihtoehtoisessa skenaariossa voinut saada merkityksellistä apua länsimailta, ja sitä apuahan talvisodan aikaa oltiin lupailtu Ranskan ja Iso-Britannian suunnalta. Näistä toista ei tosiasiallisesti ollut olemassakaan, ja toisella ei ollut kykyä auttaa. Saksa varautui hyökkäykseen myös pohjoisen suunnalta, oli saanut kauttakulkusopimuksen Ruotsin kanssa ja puolestaan sitten Norja valloittanut ja Hitler teki meidän puolestamme siellä päätöksen, niin mitä olisi tapahtunut, jos Suomi olisi sanonut Saksalle ei? Olisiko Suomella ollut kykyä vastustaa sitten, jos Saksa olisi ryhtynyt asioita järjestelemään? Kannattaa katsoa sitten tuonne, missä muualla saksalaiset pistivät asioita järjestykseen ja homman ranttaliksi, niin miten tällaisessa tilanteessa olisi sitten puolestaan käynyt. Toisaalta sitten tämä Hankoniemen alue, Neuvostoliitolle vuokratut alueet, niin kyllähän se oli koko ajan sellainen veitsi kurkulla, että jos Puna-armeija olisi sitten todennut, että nyt ovat riskit nousseet ja olisi ryhdytty sitten tekemään siirtoja ja vahvistamaan joukkoja Suomen alueella, näinhän tapahtui 40 sitten Baltian maissa, niin kuinka Suomi olisi tällaista sitten pystynyt oikein vastustamaan, kun Karjalan kannaksen linnoitteita ei enää ollut käytössä ja pääkaupungin kupeella oli sitten suuri sotilastukikohta. Suomen näkökulmasta siis homma oli sellainen, että me olisimme ajautuneet potentiaaliseen välirikkoon Saksan kanssa, joka oli ainoa mahdollinen auttaja, eikä sekään olisi poistanut sitten itänaapurin uhkaa. Joten lienee syytä arvella se, että kenties olisi käynyt niin, että mikä usein nostetaan esille, että jos Suomi ei olisi aktiivisena toimijana lähtenyt mukaan, niin taistelutantereeksi tavalla tai toisella olisimme joutuneet. Saksa tai Puna-armeija tai molemmat pahimmassa tapauksessa olisivat sitten ryhtyneet omia etupiirejään täällä varmistelemaan, ja jälki olisi voinut olla sitten siltäkin osin hyvin rumaa. Toisaalta sitten pitää muistaa se, että Suomessahan oli, vaikka sinänsä meidän hallituksemmehan ei ollut siinä muodossa, kun me jatkosotaan lähdimme saksalaismyönteinen, niin meillähän oli paljon tällaisia saksalaismyönteisiä suuntaumuksia, ja olisi ollut myös mahdollista tietysti sekin, että Saksan tukemana sitten olisi vallanvaihtoa Suomessa yritetty, ja sitä kautta taas sitten koetettu varmistaa tämä Suomen rooli. Mutta olennaista on se, että Hitler tosiaan jo ennen kuin suomalaiset olivat asiasta mitään päätöksiä tehneet, niin oli päättänyt jo puolestamme, ja tästä venkoilu sitten ilman verenvuodatusta ja tai vallankaappausyrityksiä tai vastaavaa, niin olisi saattanut olla hyvin vaikeaa. Mutta voitaneen sanoa, että jatkosota, eihän mikään historiassa mitenkään välttämätöntä ja väistämätöntä ole, mutta jos Suomi olisi pyrkinyt sodasta pysymään poissa sellaisena kuin se toteutui, niin se olisi saattanut sitten johtaa sitten toisenlaiseen konfliktiin Saksan ja tai Neuvostoliiton kanssa, koska nämä peruskysymykset siinä taustalla eivät tällaisilla ratkaisulla olisi muuttuneet. Kiitoksia mielenkiinnosta ja laittakaa kanava seurantaan.